me joudutaan käsittelemään tosi vaikeita aiheita, mutta sitten samaan aikaan meidän pitäisi myydä. Miten sä taklaat tällaiset niinku vaikeat jutut? Mä en käyttäisi tuommoista termiä ehkä taklaa, koska avoimuus on niin kuin kaikki kaikessa. Se turvaa ostajaa, se turvaa myös välittäjää ja myyjää. Se turvaa niin kuin kaikkia se, että mä kerron kaikille osapuolille ihan kaikki, mitä mä vaan tiedän. Jos mä kerron, että hei, tästä menee lentokoneet jonkin verran ohi, vaikka tää ei ole varsinaisesti lentomelualuetta, mutta jokainen sitten miettii, että onko se niinku mulle iso juttu vai ei. Joo, mä oon vähän sitä mieltä, että tavallaan kuitenkin hyvä välittäjä myöskin niinku pointtaa ne parhaat puolet siitä asunnosta, mitkä ei välttämättä aukee niin kuin ihan heti. Ja sitten juuri se avoimuus. Ehkä sellaiset asiat, jotka omasta mielestä ehkä voisi olla sellaisia, niin kuin, että häiritsee, niin se on aina kuitenkin ostajan päätös. Välittäjä ei kannata tehdä niitä päätöksiä siitä, että mikä asia on niin kuin olennaista tai ei ole olennaista, vaan kertoa se kaikki kuitenkin.